Eki Fibukselta moro. Fibus on myynyt ensimmäisen täyssähköauton. Lähdetäänkö katsomaan minkä näköinen se on. Tällä kertaa meillä on myyntiesittely vuorossa Iveco E-Daily. Auto on vuosimallia 2026. Paikkoja tästä autosta löytyy 22+1. Kyseessä on meidän ensimmäinen täyssähköauto. Auton takavetoinen sähkömoottori tuottaa 188 hevosvoimaa ja 400 newtonia vääntöä. Auton pituus on 7,68 metriä. Akkukapasiteetti 3 akulla on 111 kilowattituntia. Auton toimintasäde optimiolosuhteessa sekä täydellä akulla on noin 250-300 kilometriä. Auton oma massa on 4,8 tonnia ja kokonaismassa 7,2 tonnia. Auto myyty meiltä tilausliikenne Lampinen Oy:lle. Kyseinen auto näytillä Bus 26 messuilla Jyväskylässä. Semmonen Iveco oli tällä kertaa. Minä toivotan sulle oikein hyvää päivänjatkoa ja nähdään ensi kerralla. Adios.